Tervetuloa Familiar Pihapolku Kausalaan. Mun nimi on Harri. Mä oon vastaava ohjaaja tuossa Versossa ja nyt on tosi kiva, me ollaan saatu yksi meidän nuorista mukaan myöskin tänne haastatteluun ja mitä sulle kuuluu? Mulle kuuluu ihan hyvää. Mitä sä oot kokenut täällä Pihapolussa tämän niin oma-ohjaajan työskentelyn ja ohjaajien työskentelyn? Ohjaajien kanssa voi tehdä vaikka mitä melkein. Käydään reissuissa, ohjaajat tekee nuorille aikaa, vaikka niillä on tosi paljon kaikkia paperihommia ja kaikkia. Niin säkin käyt paljon kotona ja sit sä tapaat paljon tuossa kylillä, tapaat kavereita. Joo. Oot osastolla, tavallaan tässä on aika semmoisia tavallisia päiviä hyvin paljon. Siinä on ne tietyt aikataulut, minkä mukaan mennään. Miten tärkeänä sä oot pitänyt tätä sijoitusta sun elämässä? No on se ollut oikeasti hyvä asia, että jos miettii vaikka vuosi taaksepäin, niin mullahan oli asiat ihan eri tavalla ja ne oli huonossa suunnassa. Eila, sä oot ollut todella pitkään sijaishuollossa töissä, lastensuojelussa, tehnyt nuorten kanssa, lukemattomien nuorten kanssa työtä ja meillä on oma-ohjaajan työskentely isossa osassa työskentelyä, niin mitä sä ajattelet siitä oma-ohjaajan työskentelystä, mikä siinä on olennaista? No semmoinen läpinäkyvyys ja rehellisyys ja aitous ja läsnäolo, niin siitä se lähtee rakentumaan. Tämä ei ole mikään peli, vaan tämä on semmoinen yhdessä tehtävä juttu, että molempia tarvitaan, että pelkällä ohjaajalla ei tee mitään, vaan me tarvitaan se meidän yhteisprojekti. Tuleeko Elena sulla jotain mieleen vielä? Sun elämänmuutoksesta ja kaikesta siitä, että miten sä oot tosi tarkka ja omatoiminen ja sä pidät asioista huolta ja sä oot iloinen ja sä otat muut ihmiset huomioon ja mä oon tosi iloinen sun puolesta. Että se näyttää siltä, että sulla on hyvä olla. Niin mulla onkin.